Aavistuksen verran nuosku keliitä, parikymmentä pakkasta. Pinol! Tuntuupa kesäiseltä keliltä. Taas vaihteeksi. En tuo haittaa, vaikka se tuntuis läpi vuohi. No. Saapipahan vähän tuota. Vähän tuota ulkoihin kuvata pätkiä. Mennäänkö se? Ja... Kana voin ottaa teline. Teline etti. Me saatan... Oho! On niin pirun jääkät tuota. Vivuut. Semmosta. Ei katse aata, kun alaa katsoa. Pyörittelemään lämpimäksi vehkeen. No niin. Puhukapa nyt. Niin, että veivät tuota. Vähän nuoskemmaksi näitä vehkeä. Tähän ne kerkeä tuossa 50 kilometriä, mitä se on tuo matka, niin pahimmolle jäähty. Ei ne tietenkään ihan tuota samalla lailla jäähykkä, mitä eka kuorman kävin täältä hakemassa, kun 250 kilometriä 30 asteessa ollut öljyt. Niin. Vissi ero. Ja nyt tuossa kun tunti sitten, reilu tunti sitten purin tuohon kaasporiin vielä. Ja kun lauhtui tämä keli täällä metsäsiimeksessä. Semmonen. Tää on tää vähän raaka tietenkin ajaa tämmöllä kelillä lyhyelle matkalle koivuja, vaan tuota ajettava ne on pois, kun pitkä mehtätie, niin eivät päin jää tänne. Jos ne on tällä viikolla saa sitä vähän tyhjäksi, niin... Aijalle tuutella näitä tästä. Piilomatkustajia me enää tuolta tullut. No. Harvennus koivua pakkasella, niin mikä sen mukavampi on lastata. Tarvitko tömpsäätellä kyytti? Sitten kun pino on vielä, niin on tämä samaa priimalanssia kuin mistä oli se. Se. Oliko se toinen maratonin video, mistä havuja lastas. Thank you.
ajokoneen kävi. Silloin haki, tai minä just se tuli ulos tuolta mettästä, niin se oli lavetti tuolla kylätiellä oli kääntymässä justiinsa tänne. Kävi tuon ropuri hakemassa pohjaa. Tasaisesti näitä puita. Oho, jää jäätäryset tämän tonnittu. Laahet. Tuota varmaan kääntyy johonkin suuntaan, jos sitä ei lyö pois tuolta. Sen verran oli tuossa vähän niinkö kurkkimassa tolopalla, että seuraavan kourallisen kun paakaset siihen, niin hän kääntyy tolopan ulkopuolelle ainakin metrin verran. Autto näitä ei ihan tarvi ängätäkään täältä. Edellisellä kurmulla änkäsin täältä. Sitten alkoi epäilyttämään, että tuntun. Kävin minä sitten, kun tein kärri jo melkein valaa, melkein että kettingin tuosta yli, niin kävin kahtomassa sitten. Minä että oho, tässähän on, alkaa olla painoa melko lailla. Oli ja se ihan täyvet painot. 800, kun se oli ylikin perään. Sikä sikseni hyvää koivua. Hyviä koivua. Ja siinä nyt on tuossa autossa tarvitsi alkaa sopi kärryn nostella tuossa. Kärryn nostella täyteen. Minä ottaa alkoiko se ensin viliimaamaan koko laite. No. Tää olisi niinkö persiantaa. Tää perjantaa kun julukaneen siis tämä on vähän. Tämä on nyt keskiviikko ilta yö kun näitä kuvailen, mutta tota. Mä oon vaan perjantaina niinkö julukaneen, niin tää yrittää nyt puhua niinkö perjantaina. Jospa tuon laahtuisen sen verran, että pääsis tuota kelekalla kuitenkin ajamaan. Te taas on älyttömiä pakkasia. Ei minä hirveetä pysty yksikseen siinä. Minnepä sinne yksille kehtaa lähteä.
Tuohon otetaan tuo latvus kyllä tuosta ensitöikseen johonin muua. Meneppä sinne ja se jää pystyyn. No parempi se siellä kuin tuossa päällä häirikäymässä. No, minne se jäävi kiinni? Jaa, se oli tuommoinen oksan tynkä. No nehän luista. Pikkusen on pystyssä tuo kärry tuossa. Aavistuksen verran on tuo jontoa tuossa. Luistelevat. No. No se on siihen osunut, kun olisi lyönyt. Oli kirreä, oli pakkanen, mutta päivällä mitä oli aamulla, kun minä 9 jälkeen heräilin siinä kahvia, olin menossa keittämään. 33 taas näytti pakkasta niin kuin keskiviikko aamulla. Silloin keskiviikko aamulla. Pysyköhän tuo tuossa, kun minä laitan sen tuhtasen. Noin. Muuten niin hyvä kourallinen, niin tuo yksi pirullainen tuo. Niin, nää alkaa resupentin äänestyksetkin jo, ennakkoäänestykset. Tuli se mullekin se lappu, että tuota käyvä tuota äänestämässä. En oo, tai kirjekuori, en oo aukassut sitä, että onko se tuolla... Pitääkö ne Kuusamo asti aija sen takia, vai en kyllä lähde. Tai vaan lähde ajamaan sen takia. En oo kyllä ennenkään ajanut. On kunniallinen kansalainen, enkä ole antanut omia ääniä. Yksi, ja tuossa oppilaskunnan vaaleissa on tainnut yläasteella äänestää, muuten en ole äänestänyt. On pyrkinyt pysymään politiikasta mahdollisimman kaukana. Sillä on vähän ääntä vähän korottanut ja sanonut kun tuota liikenteeseen ja näihin kun puututaan tai ei puututa, niin tuota, silloin se tuota syöpi miestä rotan lailla, mutta tuota, nämä kaikki muu sitten, niin ne mulle on ihan sama. Ja vihreä siirtyminen niistä nyt tulee, mutta minkä mä niille ei voi kyllä mitään, ne tulee. Sähköautot jos tulee, niin ne tulee. Melko hyvältä on tuo kuulostaa, niin aika paljonhan ne on
alkaa tuota lähistössä olemaan ihan miinusmerkkistä keskustelua sähköautoilusta. Ja kyllä autovuokraamokin tuolla, mikä on se Hertzikin oli Jenkeissä, niin montako 20 000 aattoa, kun se oli noita sähköaattoa, niin vaihtaa oikeisiin moottoriaattoihin, niin kalliit huoltokustannukset niissä. Kyllähän ne on leluut. Se on vaan kylmä tosiasia. Taas ikkuna niin huuruun. Nyt alkaa puhumaan. Onko se kuurassa, kun se tarttuu? Eikö se ulkopuolella näkyy? Nyt on. Ulkopuolelta tarttuu, näkyy tuohon ikkunaan tuo saatana. Kuurapöly irtoaa noista puista. Leijailee koko ajan. Nyt tuli varmaan ristirankkeli kooralle. Nämä vaan tulee pyyhkäsemällä se siinä. Hakkoo paikkaa itekseen niin herkon uu, leivi uu. Eihän mulla maha edes olla ääni oikeutta eduskuntavaaleissa, kun presidenttivaaleissa mulla on kuitenkin ehokkaa. Eikö kyllähän se tuli eduskuntavaaleinkin se kirjekuori, ja niin se tuli tuo resupentin vaaliinkin. Joo, niin on. Joo, silloin kävin tosiaan presidentinvaaleihin on äänestänyt yhden kerran, joo. Kristiinehamissa oli silloin jo. Mutta silloin olin käymässä muistaakseni Suomessa, niin silloin kävin äänestämässä, kun Niinistö ekaa kauelle pääsi silloin. Päivä sinä nyt te ole semmoista, ketä edes äänestääkään, kun ei. Ei ole semmoista miehellistä. Haavistoa nyt ei, se on ensimmäisenä poslistään listalta. Ja no Stuppihan se olisi tietenkin, vai minä en tiedä, se on jotain niin ärsyttää Stupin luona. Treeni on enemmän, eikö se ole talouspuolen ihmisiä, kun pankkia pyörittänyt vuosia. Köhö.
Essa ja te arkimat nyt on. Niitä ei kannata alkaa Essana omaakaan mistä mitään. Niillä ei on mitään. Ja Urpilainen on demari, niin ei periaatteen vuoksikaan. Ja Halla-aho ei ole millään lailla niin edustava henkilö. Melko vähän on vaihtoehto. Jääkö siihen oikein ketään muita? Niin, no tämä oli tämä sotamaisteri, tämä mikä se oli? Mika se? Anttila. Melko vähän on tuota vaihtoehto. Täällä vähän haukata raitista ilmaa, vähän aikaa ovi auki lastata. Monneen päivään ulkona on ollut sen, kun mitä on kuormaa sitonut ja purkanut kuormia. Monta minuuttia tuun viikossa oltua kyllä ulkona. Pitäisikö enempi käydä ulkona, kun ei minä ole niin saatanan laska lähtemään pihalle mitään tekemään. Oho! Nyt se nousi semmonen sekaisikin ja kourallinen, että saavinko näitä ellässään kyytiin tästä. Saihan neko vähän. Mutkitteli. No, lähdepä irti. Ahaa, nyt tippu hanska. Hanskat lähti. Voidaan lentää johonkin. Tämä hupeni ihan käsiin tämä pino, kun näytti, että tässä on monta kuormaa, vaikka tässä on. Jääkö hyvä, että kuorma saa pieni. Tässähän on kunnon pärtyjä tuommoisia lattuvoja. Lattuvoja on vaikka hurumykki. Thank you.
vaan siltä, että ei lähde vahingossa kattoon. Vahingossakaan pyöri. Olis aina tämmösiä koivut lastata. Ei tarvi ku laittaa vain kyytti. No nyt sieltä on jo joku. Oi, menkävä takaas. No, eikö ne vieläkään tippu? Oh, tässä saattaa matosta, jos se noin tipaa. Eihän se lähtenyt siitä mihin. Nyt se on tuo kuusen tynkä tuo. Noin ne monesti tarttuu, kun vähän painaa. Painaa ja käyttää leukoja ravolla. Naaveräjä kiinni, lakkaa niin raittiksi mennä mökkiin. No. Jääkö ne tuolta tervehdyt tämän yks? Ei. Ei jäänyt. No. Oottakaa mä nyt asettua johonikko. Tuntuu, että liukastelevat tuossa. Oho. Harvinaista laitettu pohjapuut tämmöseen savottoon. Pohjalliset. Läpäkäännös. No nyt se mahtoi tulla semmonen sekasotku. Ja kun yksi pyörähtää tuolta jostain väliltä noista puista, sitten ne vipuavat ja tulee sitten kymmenen kerrallaan alas. Minne niitä tasoitteli, tekee tälle toiselle puolelle. No nyt se tippui tuonne toi yksi pätkä. No. Kylläpä kyllä. No minne se tarttuki? Mikä siellä oksa tuolla takaa? Oksa hankapirvulainen oli.
Vieläkö siellä on joku pärty tuolla? Parti. Siinäpä se on. On. Jaa, näin pitää autonkin nostaa tuota. Joko minä nostin? En minä on nostanut mitään. Tuota yleitintä tuu veettyä sisään. Yleitin suorana yrittää touhuta. No niin, nythän se teki. Harakiri. Missään kohtaa se oli se tolouppa. Se tuossa. Ois on se. Kertaa se on opintojen äiti. Ei täällä oo mitään. Jos tuo ei sitten oo. Eikö tämä vissi se minkä minä yhden kerran jo nakkasin menemään? Se on tuo ihmin juurakko. Pelekö on kuivan kuulunettu? Kiski. Joko se on nostanut molemmilta puolin töllöset ylös? Onhan ne. Eipä sammuteta vielä valoja ennen kuin on turvallisesti ulostauduttu kajuutasta. Minä se toinen kintas mulla tipahti. Tai se kintas, onko hanska? Hanska! Pistin hanskat naulaan, vedä käte. Semmonen. Onko edetä tuota vilmauskalustaa kuitenkin kattoon. Se on okei. Se on okei. Näitä ei tarvitse kuin ropsutella kyyttiin. Näissä tulee ihan kuorman näköinen kuorma. Valot on yhtä puhtaat kuin tehtaalta lähtee. Ei paljaa tartuttu munilla. Näitä kyllä lumita tälle. Mitä tässä nyt tässä mehtätin? Vähän saattaa nousta pölyä tuosta. Muutenhan ne on kuivat asfalt. Missäpä se pölyissä? Näiden sillä kormulla edes harjannut puita takaa nivusta, kun ei tarvitse. Kävin minä kahtomassa kuitenkin. En tehnyt sitten mitään toimenpiteet. Jaa, mikä täällä on? Mikä katastrofi täällä on? Eipä ollut mikki. Eipä ollut mikään katastrofi. En otan.
No tuu ehättä mittaisia pitää. Kedinkin taakse. Oliko tämä oikein tämä etumainen? Jääkö se jonkun nurkan taakse? Eikö ihan oikein? Miten se tuntuu? Onko se nyt niin kerran nyt täynnä, että se tuu? Kerrankin täynnä tuo etunippu. Tuo on monesti joskus, niin ei tätä tukkaus tarkastettu monesti. Joskus tuota näkee tuota, tai nyt nämä saattaa joskus piru tarttua puuhun nuo koukut, niin jos se täällä ylempänä, jos vaikka se tuuhon tarttuisi, niin se vettää tuo koukun tuuhon. Niin se saattaa tuo kettinkin jäädä löysälle, kun se nojaa tuo koukku tuuhun puuta vasten. Lähtisikö tämä tästä puolesta? Mä kyllä niin rumasti törsättää. Ihan yököttä. Oh. Katohan kun pyörähtääkö sieltä joku puu niska. Vettää niin tiukalle. Jaha. Tämä se on mukaan. Sehän rosahti. Tämä ei jotenkin käsittämättömästi mennyt nämä kettingit soloon, mutta pikkusen tuosta josta pyöräytät, niin se auki ja sitten koko on vyyhti. Niin kuin kävi nytten. Tai se ei itse asiassa edes solomussa ole, kun se on vaan jotenkin juntturi jää. Siinäpä se olisi. Se opereissa. Minäpä käyn vielä tuota. Pissa. Sanotaan sievästi. On kova on. Tämä on melko korkea tämä vaara tässä. Niin. Sillä edellisellä kuormallakin. Niin. Sehän tuota heilutti puitahin siihen malliin, että tuo tuli ihan lumeet. Lumeet tuota karisi oksilta. 20 on tasan pakkasta. DJ-aasta oli virta loppu. Tos melkein leikata fledaa pois, tos vaikka olla niin pitkät. Ärsyttää. Ui saakeli. Tuo jaasekä ei taas itekseen purkanut. Yks 192 alakusia on nyt wattinumertua. Mikä se on loppu? 544. Noin. Se joskus hakkee automaattisesti tuohon tuo. Minne täältä pirun lansseja hävi?
Onko ne muka loppunut? Missä on täällä? Peruuko nää kaikki nuo sarakkeet nää oikein, kun on pystyssä tumma? No, missä asti se on? 10:30 tuossa. Eikö tuo? Mä en mennä väärälle tehtaalle. Paljonko siihen jää etu? On siinä joku 30. No. Eikö invento? Sormet niin kuivat, että ei. Minähän on nyt on 5:11, niin minähän on. Mennään 0:10. Koska Ancom Stardum Endrast Imoro, kyllä. Sehän on huomioon. Sitten tuolta pannaan vielä purkun lisät siihen.
No joo. Siihenpä ne jää koi. Tää on vielä luopio tuntuu.